75. Olkaa hyvä. Anteeksi, unohdin äsken kiittää, mutta tiedättekö miksi? En. No kun tuumin itsekseni, kuinka kätevä tämä autopankki sentään on autoilijalle. Kiitos. Tervehdys ja hyvää päivää sinne näyttöjen ruutujen äärelle ja luokkahuoneisiin ympäri Suomea. Minun nimeni on Janne Karjalainen ja vastaan Nordean asiakaspalvelusta Suomessa. Tänään puhumme pankkiasioista ja rahasta. Katsoitte juuri äsken historiavideon, jossa kerrottiin suomalaisten pankkien roolista yhteiskunnassa. Viimeisen 200 vuoden aikana pankit ovat olleet keskeisessä roolissa taloudellisen aktiviteetin ja kasvun rahoittajina. Osaltaan myös tukemassa suomalaisten vaurastumista niin kansantaloutena kuin myöskin yksityishenkilöiden osalta. Olemme olleet merkittävässä roolissa myös pankkiasioinnin turvallisen maksamisen ja digitalisaation vauhdittajina, kehittäjinä ja eteenpäin viejinä siihen muotoon kuin se tänä päivänä meillä on. Osana myös keskeistä rooliamme on taloustaitojen opettaminen ja taloudellisen ymmärryksen lisääminen yhteiskunnassa. Palataan kuitenkin tähän hetkeen historiasta ja siihen, miten talousasioista voisi keskustella ja puhua. Minulla on hetken kuluttua mainio mahdollisuus keskustella todella tuoreen pankkilaisen Minnan kanssa pankkiasioista ja syventyä muutamien teemojen äärelle. Hetken kuluttua nähdään keskustelujen äärellä. Tervehdys taas kaikille. Äsken kerroin, että Minnan kanssa kohta jutellaan, niin minulla on tässä Minna edessäni. Tervetuloa Minna tänne studioon juttelemaan pankkiasioista. Kiitoksia ja moikka vaan kaikille. Lähdetään saman tien liikkeelle ja kysytään Minnalta, että mitä olet oppinut uutta pankista ja pankkiasioinnista tämän pankkiurasi aikana, joka on vielä kuitenkin varsin maltillinen? Joo, no paljon uutta on kyllä lyhyessä ajassa jo tullut, että mitä nyt omista pankkiasioista ja kaikista palveluista, mitä mulle kuuluu. Sitten taas siihen, että miten muut ihmiset hoitaa vaikka pankkiasioita ja kaikesta pankkiasioinnin turvallisuudesta ja tämmöisestä, niin paljon on tullut kyllä monenlaista uutta oppia sitten uralla. Hyvä. No jos mietit omia palveluita ja omia pankkeerausasiointiasi pankissa siis, niin miten sä kuvaisit sitä, että minkälaisia palveluita sulla on ollut käytössä eri ikäisenä? Joo, eli kaikki lähti ehkä kun lapsena sitten avattiin se ensimmäinen tili ja siihen sai sitten pikkuhiljaa pankkikorttia ja pankkiasiointi oli ehkä vähän maltillisempaa silloin nuorempana, mutta sitten kun sitä ikää tuli, niin sitten pikkuhiljaa ne pankkitunnukset ja sitä myötä sitten e-tunnistetta käyttöön ja verkkopankkia, mobiilipankkia ja tänä päivänä ehkä on palveluita monesta tilistä, on käyttötiliä, säästötiliä, 2 korttia löytyy ja sitten on aktiivisessa käytössä just mobiilipankki ja verkkopankki sitten. Kyllä. Miten tämä palvelujen käyttöönotto on sitten onnistunut? Miten sä oot ottanut palvelut käyttöön? No alun perin tavallaan kun lähdettiin niitä pankkitunnuksia hakemaan, niin sehän tuli tehdä sitten konttorin kautta, mutta sitten sen jälkeen esimerkiksi tänä päivänä niin esimerkiksi mobiilipankin käyttö niin ei vaadi oikeastaan muuta kuin että lataa sen sovelluksen puhelimeen ja sitten niitä palveluita pystyy aika pitkälti avaamaan itsekin, kun niitä alkaa tulla enemmän ja enemmän, niin helposti saa käyttöön sit uusia palveluita. Joo. Nyt kun minä kuuntelin sinua, niin sanoin, että sinulla oli hyvin vahvasti arjen pankkiasiointiin mahdollistavat ja maksamisen välineet kunnossa. Niin osaatko yhtään unelmalla haaveilla, että minkälaisia palveluita tulevaisuudessa saattaisit tarvita tai käyttää? No tulevaisuudesta ei voi ikinä tietää, mutta koska pankeilla on niin laajasti niitä palveluita, että pankkihan seuraa elämässä sitten joka etapilla, että sitten kun tulee vaikka suurempia unelmia tai lainatarvetta tai muuta, niin pankista kyllä löytyy sitten se tuki kaikkeen, mitä voi tulevaisuudessakin tarvita. Hyvä. Nyt kun sä oot ollut jonkun aikaa pankissa, sä oot myös ollut asiakas, sulla on oma kokea, niin mihin sun mielestä pankkeja tarvitaan? No aika lailla laidasta laitaan, että ihan semmoisesta arjen asioista, jos tarvii mitään maksuja maksaa,
tilisiirtoja tehdä tai tilin saldoa ja tilitapahtumia seurata. Ja sitten toki tunnistautuminen eri palveluihin, siinäkin on pankki läsnä. Ja sitten just se oman talouden seuranta ja sitten semmoiset pienet muutokset, mitä saattaa tarvita tehdä, niin kätevästi sitten yhdestä sovelluksesta saa tehtyä. Ja, no tietysti kun pankkiasiat on omalla tavallaan niin kuin tuttuja, mutta samalla myöskin kaikki mahdollista jo ihmisillä tiedossa, niin mistä saa tietoa pankeista ja niiden tarjoamista palveluista? No varmaan parhaiten sieltä oman pankin nettisivuilta saa todella paljon tietoa ja sitten esimerkiksi niillä nettisivuilla voi löytyä tämmöistä chat-toimintoa, että siellä voi olla joko robotti vastaamassa sitten semmoisiin yksinkertaisempiin kysymyksiin ja moni pankki toimii esimerkiksi sosiaalisessa mediassa eri kanavissa, että voi olla Instagramissa tai Snapchatissa. Mun oma pankki toimii esimerkiksi Jodelissa, siellä on asiakaspalvelutiimi vastaamassa arkisin ja sitten siitä vielä se viimeinen, että asiakaspalvelusta sieltä omasta pankista, niin saa ehkä ne parhaat tiedot sitten, jos on mitään yksilöllisempää tavallaan, mihin tarvitsisi tietoa tai apua. Kiitos Minna. Hei, nyt on hyvä hetki pysähtyä ja keskustella siellä luokkahuoneessa näyttöjen ja ruutujen äärellä niin pankkiasioista, eli mihin pankkia tarvitaan ja kuinka pankkia käytetään. Hei, te olette just jutellut pankkiasioinnista ja miten itse kukin pankkeeraa pankkien kanssa, eli hoitaa arjen pankkitoiminta-asioita. Nyt puhutaan digiasioinnista ja se onkin mielenkiintoinen aihe ja teema ja kokonaisuus. Minna, hei, me lähdetään näin päin. Kysymys on lavea. Miten hoidat pankkiasiointia nimenomaan diginäkökulmasta? Joo, eli niin kuin tuossa mainitsin, niin mulla on se mobiilipankki käytössä, joka kulkee sitten puhelimessa aina mukana ja sieltä ehkä nämä kaikki arkisimmat asiat onnistuu sit yhdestä paikkaa tehdä ja jos mitään laajempaa tarvii, mitä toimintoa ei vaikka just sieltä mobiilipankista löydy, niin sitten verkkopankki ihan selaimen kautta kun menee ja pankeilla ehkä vähän on erilaisuuksia niissä mobiilipankeissa, mutta hyvin laajalti siellä on niitä samankaltaisia toimintoja, mitä sitten pystyy tehdä. Hyvä. Onko sulla vinkkejä esimerkiksi kun maksaminen liittyy, niin kuin mobiilipankki ja verkkopankki sinällään on sellaisia tärkeitä alustoja, jonka kautta voi hoitaa pankkiasiointia, niin maksamisessa tietysti meistä jokainen, myöskin linjoilla olijasta varmasti ymmärtää sen, että maksukortti eli maksuväline on tärkeä, niin onko sulla vinkkejä kortin hallintaan ja mitä tulee huomioida maksamisessa nykyaikana ja varsinkin kun ajatellaan turvallisuus mukaan? Joo. Eli ehkä ihan siitä fyysisestä kortista ne perinteisimmät turvallisuustekijät on sitten kortissa ne maarajaukset, nostorajat, maksurajat, joita yleensä pystyy just mobiilipankista sitten säätämään tarpeen mukaan, että jos vaikka tietää, että ei tule päivässä nostamaan useita tuhansia euroja, niin kannattaa se nostoraja silloin siinä kortissa pitää myös sen mukaisena, että siinä tapauksessa just jos kortti sattuisi häviämään, niin useassa mobiilipankissa on myös sellainen toiminto, että saa sen kortin vaikka väliaikaisesti estettyä, jos ei ole ihan varma, että onko se nyt hävinnyt kotiin vai sitten ihan tippunut vaikka jonnekin maahan. Mutta siinä tapauksessa, jos se kortti häviää, niin sitten tulee just reagoida nopeasti ja joko sulkea se mobiilipankista, jos se on ylipäätään mahdollista, tai sitten soittaa oman pankin esimerkiksi korttien sulkupalveluun, josta sitten laitetaan kortti kiinni. Heti kun tulee tämmöinen tunne, että kortti on varmastikin hävinnyt, että se on semmoinen turvallisuustekijä, mikä tulee sitten pitää mielessä. Ja sitten toki, jos internetostoksia tekee, sitten se on ihan ok, että sillä kortilla on päällä se verkkokäyttö, mutta siinä tapauksessa, jos ei niitä koskaan tee, niin sitten senkin asetuksen voi jättää pois päältä, että se sitten vähentää sitä väärinkäyttöä just verkossa. Ja toki nykyään myöskin, kun tehdään paljon ostoksia verkossa, niin on yleistynyt ehkä se, että niitä maksuja, vaikka kortin tiedoilla niitä maksuja tehdään, niin se maksu vahvistetaan niillä pankkitunnuksilla. Ja siitä ehkä vielä sen verran, että niiden kanssa tulee olla myös todella varovainen, että aina tulee sitten tarkistaa, että mitä siellä netissä on just vahvistamassa ja katsoa sen tilanteen ja muutenkin olla sitten tarkkaavainen, jos niitä internetostoksia edes kortilla tekee. Joo, ja on tosi tärkeää, että vahvistaessaan maksua vaikka sillä ID-sovelluksella, niin katsoo, että se on juuri se tapahtuma, mitä on tekemässä. Että ei hyväksy mitään
sellaista, mitä ei ole itse asiassa aidosti itse juuri aloittanut tehdä tai tekemässä tai toteuttamassa. Hei, tuohon maksamiseen liittyy myös sellainen puoli, kun on erilaisia huijauksia ja monenlaista yrittäjää liikkeellä sillä saralla, niin kannattaako kaikkia rahoja pitää samalla tilillä? Voiko sillä jotenkin vaikuttaa tähän turvallisuuteen tai omien varojen turvaamiseen? Joo, voi kyllä, että jos nyt olisi sellainen tilanne, että se kortti häviää ja sitä ei välttämättä heti huomaa, niin aina on riski se, että jos pitää niitä varoja aina yhdellä tilillä, että on kyllä tosi suositeltava, että pitää joko semmoista niin sanottua turvatiliä, että on vaikka toinen käyttötili, jossa sitten pitää turvassa niitä rahoja, tai sitten vaikka säästötilin muodossa, että siellä käyttötilillä, mihin se kortti on liitetty, niin ei olisi sitten ihan kaikkea mahdollista varaa, mitä sitten on, että siinä pahimmassa tapauksessa sitten henkilö, jos tämä kortti nyt saattaisi päättyä väärin käsiin, niin ei sitten pääse tyhjentämään sitä koko tiliä kerralla. Että semmoinen turvatilin konsepti on kyllä niin kuin suositeltava. Kyllä. Hei, monesti sanotaan ja paljon puhutaankin siitä, että älä anna tilinumeroa ihan kelle tahansa tai luovuta tietoja, eikä pidäkään luovuttaa, mutta mitkä voisi olla sellaiset tahot, jolle turvallisesti ja ihan normaali käytännönkin mukaan olisi hyvä antaa se oma tilinumero tiedoksi, että voi asioida? Joo, eli paljonhan on puhetta siitä, että niitä omia pankkitietoja ei saa antaa sinne sun tänne, mutta sitten on hyvä myös tietää ne, että minne ne on turvallista antaa ja ne on hyvä sitten varmistaakin, että esimerkiksi omalle työnantajalle on erittäin tärkeää antaa se tilinumero ja sitä myötä sitten myös verottajalle esimerkiksi, että semmoiset on tavallaan niitä turvallisia tietoja, mitä voi jakaa, mutta sitten ehkä kortin tiedot johonkin kyseenalaiseen linkkiin, niin se on sitten asia erikseen, että niistä tulee olla tarkka, että mitä kannattaakin jakaa ja sitten mitä ehkä pitää vaan omana tietona. Hyvä, kiitos. Jos tästä nyt yhteenvetoa tekisi, niin tietysti maksamisen välineet on hyvä olla kunnossa. On olemassa mobiili- ja verkkopankki, jonka kautta asiointi on helppoa. Niihin kannattaa tutustua ja syventyä, koska on niin paljon tarjontaa, mitä kaikkea on mahdollista tehdä myös mobiili- ja verkkopankin kautta, että hyvä tuntee ne omat työkalut. Sitten se turvatili, joka oli tärkeä asia tässä se, että ettei ihan kaikki varat samalla tilillä siinä tilanteessa, jos tämä kävisi tämmöinen epämiellyttävä tilanne, että joku huijari pääsee kiinni korttiin tai jollain tavalla varastaa sitä identiteettiä siltä osin. Ja siinä mielessä voi olla luottavaisin mieli, että kaikki välineet on turvattuja ja vahvistaminen tapahtuu nimenomaan turvatuissa kanavissa ja sovellusten kautta tai niiden välineiden kautta, mitä kukakin pankki tarjoaa, joten voi huoletta asioida ja ostaa internetissä ja maksaa, mutta tietysti kannattaa olla tarkkaavainen ja valveutunut sen suhteen. Nyt on, kuulkaa, teidän vuoro keskustella pankkiasioista sillä tavalla, että miten raha-asioita voisi seurata ja kuinka voisi maksaa ja hoitaa asiointia digikanavissa ja digityökaluja käyttäen. Hei, täällä ollaan taas Minnan kanssa ja nyt puhutaan säästämisestä ja itse asiassa opintolainasta. Säästäminen on tosi tärkeää ja se on myöskin helppoa, jos on mitä säästää. Ja kerropa Minna, miten sä sanoisit, miten aloitetaan säästäminen ja mitä hyötyä siitä voisi olla? No totta kai säästäminen kannattaa aloittaa ihan heti, kun se vaan tulee tai tuntuu mahdolliselta. Eli ei ole liian aikaista aikaa alkaa säästämään ja sen voi aloittaa ihan pienelläkin summalla. Et heti kun alkaa saamaan pieniäkin tuloja sinne omalle tilille, niin kannattaa kyllä ottaa tavakseen, että laittaa siitä pienen osan säästöön. Ja oli se sitten vaikka jotain vähän isompaa ostosta varten, että jos on joku kiva juttu, jonka haluaa, johon ei olisi muuten varaa, niin sillä säästämillä senkin sitten mahdollistaa. Ja toki sitten säästäminen mahdollistaa myös semmoisia suurempiakin unelmia, että esimerkiksi ensiasunnosta unelmoivat voi jo nuorena, noin 15-17-vuotiaana voi jo esimerkiksi avata Aspi-tilin, jos saa niitä omia tuloja jo siinä vaiheessa. Hyvä. Sinä sanoit nyt avainsanaan, että säästämisen aloittaminen on helppoa ja säännöllisyys on tärkeä asia. Sitten sä mainitsit Aspi-tili. Siis mikä? Asuntosäästöpalkkiotili. Kerropa vähän lisää. Mistä on kyse? Kyllä. Eli se Aspi-tilihän on tarkoitettu sitten just niille ensiasunnosta unelmoiville säästäjille, jotka sitten tavallaan tiettyjen ehtojen mukaan täyttää semmoista säästämisen tiliä ja sitten samalla niitä
ensiasunnon tavallaan lainan ehtoja, joka siihen sitten sidotaan, että se on käytännössä valtion tukema semmoinen järjestelmä, joka ensin sillä säästämisellä, asp-tilin varojen kerryttämisellä sitten mahdollistaa sen asp-lainan myös myöhemmin, mikäli sitten on niitä hyväksyttyjä eriä siinä säästämisessä. Pystytkö tarkentamaan vielä sen verran, että mikä se hyöty voisi olla? Että nyt kun on siihen lähtenyt ja säästänyt niiden raamien puitteissa, mitkä on kyseiseen rakenteeseen luotu, niin mikä hyöty siinä lainassa nyt oli sen takauksen lisäksi? No se hyöty ehkä siinä jo alun perin, että siitä asunnon hinnasta tulee sitten säästää se 10% itse ja sitten saa lainaksi ne loput. Ja toki siinä asp-lainassa on sitten valtion tavallaan tämmöinen korkotuki sitten tukena, että se auttaa sitten siinä selviytymisessä, että se on tavallaan niin sanotusti edullisempi laina kuin sitten mahdollisesti muut sen hetkiset ensiasunnon lainat, kun on sitten osa tätä asp-järjestelmää. Hyvä. Ja siinähän tuli perustelu, että miksi kannattaa myös ruveta. Siinä on mukana se, että säästäminen ja varautuminen hyvällä ajalla niin mahdollistaa unelman toteuttamista. Ja sitten on se tukimuoto siellä, joka oli se, mihin viittasit. Nyt jos palataan säästöihin ja siihen niin kuin unelmien rahoittamiseen ja tekemiseen, niin miten niitä säästöjä voi seurata ja miten voi hallinnoida ja tehdä muutoksia, jos on sitten aloittanut säästämään? Joo, eli mä esimerkiksi itse seuraan mobiilipankista niitä mun säästöjä ja sijoituksia ja miten siellä menee ja miltä tilanne näyttää. Ja mikäli siinä tulee mitään kysyttävää tai tarvii apua, niin sitten se oman pankin asiakaspalvelu, sieltä varmasti löytyy sitten ammattilaisia osaajia, jotka siinäkin pystyy sitten auttaa. Et jos ei niitä muutoksia vaikka itse osaa tehdä tai ei tiedä ehkä, miten tehdä niitä muutoksia, jotka sitten mahdollistaa sen oman tavoitteen mukaan, niin sitten apu on kyllä saatavilla sieltä omasta pankista. Hyvä. Puhutaan vielä opintolainasta. Onko se sulle tuttu tuote? On kyllä tuttu tuote. Että tuossa kun opinnot aloitin korkeakoulussa, niin tuli entistä tutummaksi, että siitä on ollut kyllä paljon puhetta. Ja Miten se nykyään menee? Siis millä tavalla opintolainaa haetaan? Joo, eli kun sä olet opintolainaa miettimässä, niin ehkä samaan aikaan, jos sä jo opiskelet ja oot hakemassa esimerkiksi opintorahaa, niin sä pystyt siinä samalla sitten hakea sen lainan takauksen esimerkiksi koko sen opiskelun ajalle sitten. Ja Kela tosiaan myöntää sitten sen valtion takauksen sille lainalle ja sitten kun se on sulle myönnetty, niin sitten sä voit valita pankin, josta sä sitä opintolainaa haet. Okei, hyvä. No mutta Janne, kiitos sulle keskustelusta. Tästä tuli varmasti moni asia hyvin laajaltikin paljon selvemmäksi, mutta tähän loppuun mä voisin vielä sulta kysyä, että minkälaisia vinkkejä sä antaisit nyt 17-vuotiaalle itsellesi liittyen taloustaitoon ja vaikka säästämiseen? Mahtava kysymys. Montakin asiaa. Mä sanon 3 asiaa tähän nyt. Ensimmäinen on se, että puhu ja opettele puhumaan rahasta. Se olisi ollut tosi tärkeä vinkki. Eli puhu sellaisten kanssa, jotka tietää rahan käytöstä ja rahan tulosta jotakin. Eli omat vanhemmat, omat sukulaiset, lähipiiri. Luontevasti opetella keskustelemaan rahasta, niin se on tosi tärkeä taito. Ja se kasvattaa niitä omia kykyjä myös hallinnoida raha-asioita. Toinen liittyy vähän samaan teemaan, mutta menee siihen vaikeampaan kulmaan, joka meille monelle voi olla haaste, ja itselleni ainakin oli 17-vuotiaana. Ymmärrä, mihin käytät rahasi. Tunnista tulosi ja ymmärrä sitten, mihin ne rahat kuluu, jotta voit tietoisesti vaikuttaa siihen, että mihin se oma kassavirta riittää, jos tämmöistä termiä käyttää. Ja sitten tulee se 3, joka on näiden edellisten tärkeä jatkumo. Säästä aina vähän. Eli vaikka tulisi kuinka pieninä puroina se raha, niin laita osan sivuun säästöön. Vaikka sen oman unelman toteuttamiseen, vaikka niiden lenkkareiden hankintaan tai oli se sitten joku isompi, mutta säästä säännöllisesti, opettele tekemään sitä, niin siitä tulee käytäntö. Ja minä ainakin olisin varmaan tänä päivänä niin tosi iloinen, jos olisin 17-vuotiaana noin 3 vinkkiä ottanut heti haltuun. Se olisi auttanut monessa asiassa. Oman työuran ja elämän ja tässä yhteiskunnassa olemisen osalta. Mutta hei,
Kiitos Minna. Tuo oli tosi hyvä kysymys ja pisti itseäkin vähän ajattelemaan, että mitä sitä olisi voinut tehdä. Ei ole aikakonetta, ei voi mennä taaksepäin, voi elää tässä hetkessä, jota voi kaikki alkaa toteuttaa saman tien, vaikka näitä 3 asiaa, mitkä nostin esille. Oikein paljon kiitoksia ja mukavaa loppuoppituntia ja mukavia keskusteluja talousasioiden ja raha-asioiden parissa. Sellainen se.